Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Tervetuloa taas tänne Ukraina-raportin pariin. Ja meillä on täällä oikeastaan tuttuun tapaan vieraana Hannu Haukka, päätoimittaja, toiminnanjohtaja, joka jälleen kerran olet palannut Ukrainasta. Minkälainen matka oli tänään tällä kertaa? No, tällä kertaa tämä oli varmasti sotatoimista johtuen ja siitä johtuen, että Ukraina on aloittanut sen vastahyökkäyksensä, niin tilanne oli aika tukala. Voi sanoa, että se oli aika vaarallinen matka, vaikka kyseessähän oli ainoastaan humanitaarisen avun toimittaminen. Mutta siinä samassa sitten näkee sotatoimet ja kokee myöskin nahoissaan, että olemme erittäin vaarallisessa paikassa. Niin te olitte melkeinpä rintamalla siis? No kyllä me olimme sillä tavalla rintamalla, että ihan meidän kohdallamme räjähti kyllä. Se oli se Orikhovin kaupunki, joka on siellä eteläisessä. Joo, me kävimme Zaporozhiesta, lähdimme liikkeelle, niin me kävimme kolmessa eri kaupungissa. Orikhov oli ensimmäinen pysäkki, josta varmaan tulee tässä myöskin videota. Mutta sitten oli Gulyapolje, jossa me emme voineet edes kuvata, koska siellä oli semmoinen tilanne päällä. Ja sitten me menimme seuraavana päivänä Novosilovkan kylään, ja siellähän oli sitten myöskin aikamoisia yllätyksiä vastassa, samalla kun kuljetimme sinne sitä humanitaarista apua. Kuinka paljon tuolla alueella on vielä siviilejä, ketkä apua tarvitsevat? No Orikhovan kylä on se kylä, jossa oli ennen sotaa noin 14 000 ihmistä, mutta tällä hetkellä apulaispormestarin mukaan siellä on 1,100 vai 1200 asukasta. Eli enää vain 10% siitä väkimäärästä on jäljellä. Miksi nuo ihmiset ovat sinne vielä jääneet? He ovat jääneet sinne varmaan eri syistä. Yksi syy on se, että heillä ei ole ollut sukulaisia eikä ystäviä, jonka luokse he voisivat mennä. Ja sitten siellä tarvitaan jonkin verran sitä rahaa, että pääsee sieltä pois ja sitten sijoittumaan jonnekin, josta ei edes tiedä minne. Mutta toisaalta nämä ovat sellaisia ihmisiä, jotka ovat uskoneet ja uskovat edelleen ihan oikeasti ja syystä, että Ukraina kuitenkin voittaa ja Ukraina ajaa pois viholliset ja heidän kylänsä ja kaupunkiinsa rauhoittuu. Eli Venäjän tulitus ei enää ylety sinne. Ja he haluavat palata koteihinsa, mutta tässä vaiheessa tietenkin ovat kellareissa. Kohta näemme tuoretta kuvamateriaalia tuolta Orikhovista ja lähistöltä. Minkälaisissa olosuhteissa tuo on kuvattu? No se on kuvattu siinä sellaisessa olosuhteissa, että aktiivinen tulitus, eli Venäjän tykistö tuli. Ja myöskin ilmeisesti hävittäjät lensivät siinä lähellä, koska me jouduttiin pakenemaan oikeastaan henkemme edestä sinne kellareihin, josta näkee myöskin kohta kuvaa. Eli voisin kuvitella, että jos olisimme olleet hetkeä myöhemmin väärässä paikassa, niin me emme olisi palanneet Suomeen. Katsotaan seuraavaksi tuo kuvanauha, noin 7 minuuttia. Ja siinä näkyy tosiaan hyvin myös nuo olosuhteet, missä ihmiset nyt tällä hetkellä elävät. Yes. Ua! Armata! Huostriu! Ukrainan vastahyökkäys on käynnistynyt laukaus laukaukselta. Vastahyökkäyksen kärki näkyy parhaiten Zaporozhien ja Donetskin lääneissä. Tänään me olemme liikkeellä Zaporozhien läänin alueella ja toimitamme humanitaarista apua 3 kylään. Ensimmäisenä vuorossa on Orikhovin kylä. Me jedem v gorod Orekhov i prema sechas tam obstrel nam sobshili. Только что 40 ракет града легло по городу. Поэтому мы на подъезде будем уточнять обстановку и возможно ли въезжать. Обстановка горячая. Saavuttuamme sotatoimialueelle, pysähdymme hetkeksi pukemaan päällemme suojavarusteet. Хану, если вот смотрите, быстро надо ранило, быстро сбросить броник. Да. If you've been wounded, take those ropes and jerk down on them. Right. And take it off. Yeah. И все, скидываем и побежали. Все. Хавиттая он искренит туанне, мистер Туле, Савуа. Ja se kohta näkyy tuolla. Выход. Okay. So there's a lot of damaged homes. Please, on the basement. Okay. Go on the basement. Да, не сильно
Так, ну что, чаем поете? Чаем, заводите гостей в середину. Окей. Нет воды, ни света, ничего. Это наш выход. Вот плохо то, что она работает прямо возле нас, за домом практически. Да. И будет сейчас ответка сюда. И получается, мы возим сюда воду, продукты, дрова. Все необходимое для того, чтобы люди как-то могли выжить. So here we are, we're standing beside the steel doors here. We have been spotted. This is olemme täällä maan alla Arjehovan kylässä. Sotatoimet ovat kiivaita tuolla ulkona, mutta täällä pommisuojassa, eli kerrostalon kellarissa, on tämä vuodepaikka, jossa nämä asukkaat jättävät yönsä, ja siellä ja täällähän on erittäin vaikeaa muuten nukkua, jos ei ole tällaisessa paikassa. Olemme jossain 3-4 metrin syvyydessä. Tässä on myöskin tämmöinen kamina tässä kohtaa. Ja tässä on sitten meidän asukkaitamme, jotka ovat tällä hetkellä täällä. Ja Genadi on juuri pitänyt puheen. Me olemme rukoilleet myöskin. Siirrymme kerrostalon kellarista seuraavaan pisteeseen, missä avustusta jo odotettiin. Emme tienneet, että sotatoimet olivat kiihtymässä juuri sillä alueella. Ja nyt lähti liikkeelle humanitaarisen avun jakaminen. Olemme tässä jälleen asukkaille tässä rakennuksessa viemässä ruoka-avustusta. Olemme tällä hetkellä Orjakhavan kylässä ja tuo rakennus, joka on takana, niin on saanut osuman tunti sitten. Nyt me olemme pihalla ja rakennus, joka on tuossa toisella puolella, siellä aivan hirveä räjähdys oli tuossa. Eli ajatus ei oikein tuossa kohtaa niin kuin toiminut. Nyt tulee ambulanssi tuohon pihaan. Ambulanssi on tullut tuohon pihaan. Se tarkoittaa, että he ovat joko hakemassa haavoittuneita mahdollisesti tästä kohtaa. Me olemme etulinjalla ja tällä hetkellä Venäjä ampuu, Ukraina ampuu ja tässä on kuultu hävittäjälentokoneiden lentämisen. Olemme nähneet droneja. Ukrainan tykistö, panssarivaunut toimivat samaten myöskin Venäjän tykistö toimii. Että tämä on täydellinen sotatoimialue tällä hetkellä. Että nyt pyydettiin meitä nyt pyydettiin sisätiloihin tästä, että mennään sinne sitten. Где у вас туалет находится? Туалет у нас находится на улице. Я в Чебоксары. Окей. Да, Александр. Eli tässä alakerrassa pommisuojassa palvellaan noin 300 ihmistä joka päivä. Ja se tarkoittaa sitä, että he käyvät täällä syömässä, käyvät peseytymässä, lepäämässä hetken aikaa. Ja sitten eteenpäin tarkoittaa myös sotilaita. Eli tämä on kovassa käytössä. Tässä kylässä oli 14 000 ihmistä, siis asukasta, ennen sotaa. Tässä vaiheessa täällä on noin 1100, sanoi apulaispormestari. Tämä on ilmeisesti parhaiten suojattu tila tässä koko rakennuksessa. Ja kun lähdetään tuonne ylöspäin maan pinnalle, niin siellä tulee sitten vähän toisenlaiset olosuhteet, mutta tänne saakka kuuluu räjähdyksiä, kun me olemme täällä maan alla edelleen. Me olemme saaneet lisää tietoa, että tänä aamuna tässä tänne on osunut tuohon rakennukseen, joka on selän takana. Sinne on osunut 2 ammusta ja sitten tuolla toinen rakennus. Ja sinne on myöskin tänä aamuna asunut vielä 1 ammus.
ja se näkee sitten, että mitä jälkeä siellä syntyy. Ja tuossa tuli... Toi oli... Me emme tiedä, mikä toi oli, mutta se oli todella kova pamahdus. Se, että kun tulee niinku kaksi kertaa noin läheltä, räjähtää heti perään toisen kerran, niin ei tiedä, mitä se tarkoitti. Oliko se osuma ukrainalaisten joukkoihin vai mikä se on ollut. Joo. Että se on tietenkin. Mutta tämä tätä se on justin tässä kohtaa nyt. That's the Russians are Russians, shooting the Ukrainians. Yeah. Unfortunately. So, näyttää siltä, että tuo oli Venäjän vastatuli. Ja siinä tosiaan näkyy nyt ne karut olosuhteet, joissa siviilit joutuvat asumaan. Kuinka siviilit siellä kestävät? No, ne siviilit, jotka ovat jääneet sinne syystä. Ja he toivovat, että he pääsisivät koteihinsa palaamaan, ja he uskovat, ja hyvästä syystä uskovat, että Ukraina kuitenkin vapauttaa alueet sen verran pitkälle, että Venäjä ei pääse enää tulittamaan heidän asuinseutujaan. Ja uskon, että tämä on erittäin perusteltu ainakin tässä vaiheessa. Kun katsoo, miten tämä vastahyökkäys on alkanut, niin kyllä on syytä uskoa, että Ukraina tulee aiheuttamaan suuria tappioita Venäjälle ja tulee saamaan voittoa siellä varsinkin Zaporozhien ja ehkä myöskin siellä Donetskin alueella. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Entäpä tuolla alueella, mistä tuo filmi oli, oliko siellä havaittavissa jonkinlaista Ukrainan etenemistä? Kyllä joo. Me tiedetään, että siellä on vapautettu noin 144 kilometriä maata. Tosin niin jokaisessa kylässä ei ole ihan saman verran sitä väljyyttä armioiden välillä, mutta paikka paikoin kyllä on isojakin alueita pystytty ottamaan haltuun, takaisin haltuun. Ja viimeiset uutiset hän kertovat siitä, että Ukraina kovasti tykittää niitä Venäjän siis selustan takana olevia tukikohtia, asevarastoja ja tiedustelupisteitä ynnä muuta. Ja he tulevat varmasti kulkemaan hyvän matkan Krimille, elleivät valloita sitten Krimiä. Kyllä se tässä vaiheessa on hyvä uskoa, että Krimi tulee valloitettua. Sotaan kuuluvat myös miestappiot. Millä tavalla, näkyykö siellä kuolema jollain tavoin? Olin erässä kyydissä erään kuskin kanssa, joka oli osallistunut tällaisten kaatuneiden sotilaiden ruumiiden korjaamiseen sieltä rintamalta. Ja hän sanoi, että eilispäivänä kyydissä oli 100 Ukrainan armeijan ruumista. Kysyin, että oliko tämä niin kuin ihan poikkeavaa, niin poikkeuksellista, niin hän sanoi, että valitettavasti 3 peräkkäisenä päivänä saman verran ruumiita tuotiin rintamalta haudattavaksi. Jos mennään näistä asioista hetkeksi tämän päivän asioihin, nythän tuossa juhannuksen tienoilla puhuttiin kovasti tämä Prigozhinin kapina, tai miksikä sitä nyt kutsuisi, ja hänen ja Jeltsinin valtataistelu, johon myös sitten Valko-Venäjä tuotiin mukaan. Puhuttiko tämä asia siellä Ukrainassa millä tavalla? Kyllä, siis ukrainalaisethan sitä ensimmäisenä päivänä ennen kuin Prigozhin pakeni tai sitten siirtyi Valko-Venäjälle, kun tämä kapina oli menossa ja panssarit ja aseet olivat menossa kohti Moskovaa. Hän pysähtyi siihen 200 mailin 300 kilometrin päähän Moskovasta. Niin silloin ukrainalaiset sanoivat, että nyt on suuri voiton päivä. He pitivät sitä niin hienona asiana, että Venäjällä oli syntynyt tämmöinen sekasortotilanne, joka myöskin vielä jatkuu. Mutta kyllä Ukraina uskoo siihen, että tässä ne paremmat päivät ovat nyt kuitenkin tässä lähellä, mitä koskee sotatoimia. Ja kuinka paljon se on teatteria ja kuinka paljon se on oikeaa, mutta joka tapauksessa se vaikuttaa siltä, että homma ei oikein ollut kenenkään käsissä. No kyllä siis tässähän he tiedetään sen verran jo, että Putinin hallussa Venäjän tilannehan tällä hetkellä ei ole, vaan se on asevoimien ja turvallisuuselinten ja rakenteiden hallussa. Nehän nyt hallitsee tällä hetkellä Venäjää, että Putinin heikkous näkyy aika selvästi siellä. Mutta mihin se kallistuu ja mitä tapahtuu? Ukrainalaiset sanovat, että Putinin päivät ovat nyt niin kuin laskettu. Tämä on loppulaskenta Putinilla. Mutta kysymys sitten heti sen jälkeen ja heti perään kuuluu, että entä sitten, jos Putin joutuu pois, niin kuka on se vahva mies, joka sitten ottaa hänen paikkansa? Ainakin yksi mies, joka on erittäin vahva,
hänen nimensä on tiedossa ja se on Prigozhin, joka on tällä hetkellä Valko-Venäjällä. Mutta kun Venäjän tilanne näistä peleistä ei ota selvää kukaan, niin voi olla, että joko se voi olla Prigozhin tai se voi olla sitten useita muitakin nimiä siellä, mutta että aika näyttää. Niin, koska selkeä varapresidenttiä tai tällaista toista kovaa poliittista hahmoa, sellaista ei Venäjällä ole. No ei ole joo, että ja sitten se, joka oli tämä Dmitri Medvedev, joka oli aikoinaan presidenttinä ja pääministerinä, niin hänestä, hän on pois pelistä kyllä. Ja sehän on tyypillistä yksinvaltialle, että siinä ei anneta kenenkään kärkkyä vieressä, joka saattaa tulla ja no, se on olla just vähän niin kuin sinäkin bruttukseni, niin kuin aikanaan Rooman valtakunnassa. No siinäpä se joo, että kyllä se näin menee, että vahva mies on vahva mies ja hän ei päästä lähelle ja sitten kilpailijoita. Mutta mennään takaisin taas tähän päivään ja sinne rintamalle tai sinne Ukrainaan, jossa kävit. Meillä on vielä yksi kuvanauha nähtävillä. Joo. Minkälaisissa olosuhteissa se on kuvattu? No se oli se ehkä se noin sanotusti jännittävin tai ehkä pahin voi sanoa, että silloin me joudumme siis Venäjän ilmavoimien hävittäjän niin kuin tulituksen kohteeksi yllättäen erään koulun pihalla ja sitten koulun rakennuksen sisällä Novosielovkan kylässä, joka on noin 150 kilometrin päässä Zaporozhiasta Donetskin suuntaan. Mennään katsomaan. Siinä näkyy tuhottuja rakennuksia ja tuota, sodan kauhuja, mutta pannaan tuon kuvanauha pyörimään. Me saavuimme Novosielivkan pienkaupunkiin, missä oli tarkoitus toimittaa lisää ruokatarvikkeita ja samalla rohkaista asukkaita käynnillämme. Ennen kylää silta oli räjäytetty ja ylitys tapahtui tilapäisen ratkaisun kautta. Seisomme kulttuuritalon raunioilla Novosielivkan kylässä, missä on käyty kovia taisteluita kylän puolustamiseksi. Täällä on käynyt siis hirveitä taisteluja sitten tässä ihan muutaman viikon sisällä siitä, kun viimeksi täällä olimme. Ja niin kuin silloin tuota kuvasin ja kerroin, niin tässä on edelleen se sama kyltti. Ja täällä lukee sitten suurin piirtein se, että tämä on paikka suutelua varten, eli nuoret parit voivat täällä kävästä ja vähän antaa sukkoa sitten partnerille tässä paikassa. Sitä se tarkoittaa. Mutta jos katsotaan sitä, että mitä tästä on jäljellä, niin tässä ei hirveästi tee mieli sukotella ketään. Mä luulen, että tässä on vähän toisenlaisia tunnelmia ihmisillä, kun he tulevat tänne. Me olemme täällä Novosielovkan kylässä, missä olimme muutama kuukausi sitten, ja silloin tämä koulun rakennus oli aivan toisen näköinen. Täällä on ollut rajuja tulitaisteluja. Lapset on täältä tietysti viety pois. Presidentin määräyksenä koko tältä alueelta on evakuoitu kaikki lapset. Mutta täällä on edelleen aikuisia ihmisiä tässä rakennuksessa. Tämän rakennuksen kellarissa on noin 40 ihmistä. Ja tänne ollaan tuotu tänä aamuna sitten. Me olemme tuoneet humanitaarista apua, ruokaa, vettä ja muuta tarviketta heille. Venäjä on ajettu pois täältä. Emme tarkkaan tiedä, onko se 10 kilometriä päähän vai 15 kilometriä päähän. Samalla kun tiimiläiset kävivät jakamassa humanitaarista apua kellarissa oleville, me kävimme tarkastamassa koulun sisätiloja. Sisätiloista selvisi, että tätä koulua ei voida käyttää pitkään aikaan, ehkä sitä ei voida käyttää koskaan.
Tässä on koulun urheilusali, joka on pahasti rikkoutunut tulituksessa. Ohjus on ilmeisesti tullut tämän urheilusalin katon läpi. Me näimme myös kemialuokan tilat ja myöskin oppikirjat. Me kävelimme myös käytävää pitkin, jossa näkyi pieni kirjasto, eli oppikirjat oli siirretty koulun käytäville. Tässä me näemme tykistön ammuksen jäljiltä reijän koulun seinässä. Ammus läpäisi 3 seinää, mutta osoittautui suutariksi. Ammus ei räjähtänyt. Osa tiimistä jakoi ruoka-avustusta koulun pihalla. Samaan aikaan me muut käväisimme koulun 3. kerroksessa. Kolmannesta kerroksesta avautui näkymä rintamalle, missä tulitettiin Venäjän asevoimien asemia. Tässä me näemme, kuinka Ukrainan tykistö on kovasti ampunut ja tästä ikkunasta näkyy. Nimenomaan osumat näkyy tuo savu, joka tuossa kauempana nousee. Se on Ukrainan tykistön osumia. Ovat osuneet venäläisten ja jatkuvasti ampuvat kovasti. Sitten meidät yllätti Venäjän hävittäjä, joka avasi tulen koulurakennusta kohti. Tämä toi oli venäläinen hävittäjä. Ja sieltä tuli taivaalta täydessä lastissa ja iskeytyi tänne ihan koulun kohdalle varmaan, koska kaikki me jouduttiin lattialle tässä ihan hetkessä. Ja tilanteen päätyttyä me näimme, kuinka koulun viereen oli tullut useita osumia. Me lähdimme paluumatkalle kohti Zaporozhia. Matkan varrella me pysähdyimme perheen pihaan, jossa valmistettiin ateriaa IRR-TVn lahjoittamalla kaminalla. Me olemme tässä kodissa, jonne me olemme tuoneet 1 000 kaminasta. Ja tämä kamina on saanut valtavasti kiitosta, koska tässä kylässä ole tällä hetkellä ei ole maakaasua, ei ole sähköä, ei ole juoksevaa vettä. Heillä on siis käytettävissä normaali keittiötä, mutta tämä kamina pitää heidät hengissä joka päivä. Pari kertaa päivässä varmasti he valmistavat ruokaa ja nyt me saimme myöskin maistaa heillä tämmöistä leipää, jossa oli vähän sosetta päällä ja sitten oli tämmöinen jauhelihan palanen ja myöskin sitten kurkun palanen se taitaa olla tuossa noin. Tämä on nyt tällaisen ateria, juhla-ateria, jonka he halusivat meille tarjota tässä vaiheessa. И два яичка. И вот все розколотила розета. Ну що стоїть це робити? Розкажіть, як нам виживати? Як нема ні холодильника, нема ні де нічого. Як виживати? Тихо, тихо, ти не пам. Тихо, тихо. Ту і рудашу розсипати. Tuossa videossa näkyy oikeastaan aika monta mielenkiintoista asiaa. Ensimmäisenä herää kysymys siitä, siis teitä oikeasti tulitettiin tuolta? Joo, kyllä. Kyllä Venäjän ilmavoimien hävittäjä avasi ensiksi sarjatulen. Sieltä tarkoittaa konekiväärimmäisen tulen kohti meitä, jonka jälkeen laukastiin 2 ohjusta, jotka räjähtivät sitten, missä räjähti, mutta että se oli varjelusta, että eivät räjähtäneet 3. kerroksessa suoraan päin naamaa. Sieltähän se tuli se hävittäjä suoraan meitä kohti. Ei ollut mitään meidän ja hävittäjän edessä. Että se ampui ohi, niin se oli kyllä jotenkin ihmeellistä vaan. Että kyllä Ukrainan armeija nähtävästi yritti torjua sen myöskin ilmatorjunnalla, mutta en pystynyt havaitsemaan, mitä tapahtui sen jälkeen. Me oltiin lattialla siellä lasien keskellä ihan vatsallamme, että suojauduimme kaikilta mahdolliselta, mitä tulemaan piti. Oliko teitä jotenkin tiedusteltu siis, että Venäjä tiesi, että nyt siellä on liikehdintää siellä 3. kerroksessa? Kyllä joo, me näimme
Porukalla me nähtiin, kun kaksi dronea lensi meidän yläpuolella ennen tätä, ehkä noin 10 minuuttia aikaisemmin. Ja siinä sitten kokeneimmatkin nämä sotilaat alkoivat filosofoimaan siinä, että oliko se meidän drone vai heidän drone. Jos se palaa tänne, niin se on meidän drone, mutta jos se häipyy, niin se on heidän, eli Venäjän drone. Ja siihen se hukkui tavallaan se, niin kuin se akuuttisuus. Ja sitten mentiin sinne kolmanteen kerrokseen, kun olisi pitänyt jo siinä vaiheessa lähteä suojautumaan. Ja kun tultiin kolmanteen kerrokseen, niin sitten hetken päästä sieltä tulee hävittäjä ja vaan tulee suoraan kohti. Ehkä he arvelivat, että siellä on nyt jotain Ukrainan sodan johtoa tähystämässä tai tällaista. No nimenomaan niinhän siinä kävi, että dronet havaitsivat vain ihmisiä, jotka siellä liikkuu, ja kun meitä oli vähän enemmän, niin he totesivat, että siellä on varmaan Ukrainan armeijan sotilaita, ja siitä syystä sitten ja varmaan tulittivat. Mutta toinen syy oli myöskin se, että Ukraina niin kovasti ja osuvasti tulitti Venäjän asemia, ja me nähtiin, kuinka siellä oli osumia yksi toisensa jälkeen, ja voi olla, että Venäjän sitten tykistö tai kuka siellä sitten oli, pyysi ja kutsui vahvistuksia, eli siis tukea, ilmatukea. Ja se ilmatuki tuli sitten. Toinen mieleenpainuva asia tuossa videossa oli tämä kamina. Monesti ajatellaan, että kamina on talvea ja lämpöä varten, mutta tuossa nähtiin, että päinvastoin tarvitaan kovasti myös kesällä. No kyllä se on näin, että tuossakin kodissa ja tuhansia koteja juuri samassa tilassa, että ei ole maakaasua, ei ole sähköä, ei ole mitään. Ja ainut tapa, jolla he pystyvät keittämään ruokansa tai valmistamaan ruokaa ylipäätänsä, on se, että siihen ja tähän kaminaan laitetaan, sen uuniin laitetaan puita, poltetaan ja sillä sitten saadaan se lämpö. Mutta siinä keitetään myöskin veden ja saadaan myöskin sen verran sitä lämmitettyä vettä, että voidaan tiettyjä kohtia sitten pestä kehossa. Mutta alkeellista se on, mutta ilman kaminoita ei olisi mitään toivoa, ei olisi mitään ruoanlaittolähdettäkään. Ja kolmanneksi tuossa todella konkreettisesti näkyi, että apu menee perille. Kyllä. Niin kuin kerroit tuossa kuvanauhalla, että se on täältä saadun avun myötä se kamina sinne hoidettu. Ja kyllä, ja tähän loppuun mä sanoisinkin näin, että nyt ei ole se hetki, että kätemme herpaantuu tai että sydän kylmenee tai että emme enää koe tätä tarpeelliseksi. Sitä mukaan, kun Ukraina vapauttaa näitä kyliä, sitä enemmän avautuu tätä tragediaa, tätä murhenäytelmää. Sitä enemmän tarvitaan näissä uusissakin kylissä kaminoita ja kaikkia mahdollista apua. Eli me pyydämme, että kaikki, jotka katselevat tätä TV-ohjelmaa nyt, voisivat kuitenkin, jos et voi olla, et voi osallistua taloudellisesti, niin iltarukouksissa voit muistaa myöskin Ukrainaa. Ja tuossa konkreettisesti näkyy se, kuinka ihminen mukautuu siihen olosuhteeseen, missä hän kulloinkin on. Nyt keitettiin ruokaa kaminalla, ennen tehtiin ehkä hienossa keittiössä uunilla. Niin, missä oli jääkaapit ja mahdollisesti pakasteet ja kenties mikroaaltouunit, kuka tietää, mutta että nyt oli vaan kamina pihalla ja siinä se ja sen ääressä sitten oltiin elossa. Ja näihin tunnelmiin loppuu myös meidän lähetyksemme nyt tänään ja muistakaa ukrainanhata.fi, sama osoite myös tuolla YouTubessa ja sitten permanto.fi, josta näkyvät nämä kaikki ohjelmat sitten myöhemmin, niitä voi katsoa. Ja vielä Hannu, koska olet taas Ukrainaan lähdössä? No tässä yksi kuljetus on menossa varmaan 10. päivä heinäkuuta ja sitten sen jälkeen vielä heinäkuussa tulee muutamia kuljetuksia täältä. Jos haluatte lähettää esimerkiksi generaattoria tai aggregaatteja tai muuta, niin voitte olla yhteydessä. Me voimme ottaa niitä jonkin verran sitten sitä mukaan, mutta vaatteita kesäaikana ei niin paljon tarvita. No niin, näissä tunnelmissa oikein hyvää illanjatkoa.